Moi! Mä oon pienestä asti ollut tosi kova Disney-fani. Ja niinku Disney-leffat oli mulle niinku elämä. Ja mä ajattelin nyt tehdä tämmönen Disney-haasteen, että testataan mun osaaminen. Eli siis mä oon kirjoittanut lapuille elokuvien nimiä. Ja mä yksi kerrallaan nostan täältä yhden Disney-elokuvan. Sitten mun tää on mahdollisimman monta biisiä muista sitä elokuvasta. Ja koska mä oon tämmönen musiikillinen ihminen, niin mä en tyydy siihen, että mä vaan niinku sanoisin biisin nimen ja tälleen, vaan mun tää antaa sitä vauvunäyte. Katsotaan montako biisiä muistan. Mulla on täällä kameran takana on tuomari, joka sitten sanoo, että meneekö mulla unnätteet läpi. Ensimmäinen. Herkules. Minä tiedän sen, vielä saan mä voiton yli esteiden. Pystyn nousemaan läpi taivaan maan, mitä löydän sun. En muista, mitä jatkuu, mutta se on se. Okay. Go to distance. Sitten. Ei käy, ei, valhe tunne se on. Miksi naurat sä taas? Rakastaa mä en saa. Juu, juu. Sitten. Hän se on, saa ihan suosion. Vanilaan vedessänsä on nyt lopputon. Mahdoton. Voittoputki on, hirviöitä lakosvaihoissa on mahdoton. Hän oli tyhjä, se nolla, nolla. Nyt hän on posse, niin kuin pallo. Kolmas oikein. Se on se alkubiisi. Miten se menee? Musta vaan se melodia, mutta sitä ei lasketa. Ta-da-ta-da-da. Sitten on se loppubiisi. Kuranen vahansa. Hän suurin on, tänä jätä kuin mieleen jää. Suurin on, hän joku uskaltaa. Sen voi kaiken saavuttaa. Käy loistamaan, johon tahansa. Sisällä tyyny kohtaloon. Hän voiton saa. Ken uskaltaa? Okei, me nyt melodia päin vittoon, mutta... Kai toi on... Muuta pyydä en. Toivon viimeinen tämä metkä on. En, miten se menee se aikuisempi osa? Tää aikoinaan. Sä kuuntele sydäntäs, siitä voimaa saan. Katsokaa poikaa, siitä voimaa. En muista niitä sanoja. Nyt päätä särkee! Mä en tiedä, hyväksyt niitä. En mä tiedä, mistä. No, puolipistettä. No joo, 4,5. Toistoon. Niin, mä aloitin sanoa siinä alussa, että tässä on, seassa on myös Pixar ja vähän muitakin tämmösiä elokuvia. Toistoon. On mulla ystävä. On mulla ystävä! En mä tiedä, mistä se jatkuu. Joo, oikein yksi. On mulla ystävä. Hei, siinä kakkosessa on se biisi. Siis tämä... Kun sain olla luonain. Mietit saada pari sanaa lisää. Oi vitsi. Olen aina. Olen aina, sua kaipaan niin. No kyllä mä hyväksyn ton, kun mä tiiän ton. Viidakokirja. On häntä karhun elämää, voi pöydät mettä kämmentää, voi turhat huolet murheet unohtaa. Hei no, mä sanon karhun elämää. Jotain. Se minkä toinen toisen aikaan saa. Voi olla niin kuin ihmiset kivuu. Ärsyttää, kun niinku, tavallaan niinku, näkee sen elokuvan pätkänkin päässä koko ajan, mutta sitten siihen pääsee kiinni. Olla niin kuin ihmiset kivuu. Okei, ehkä tota ei oteta. Frozen. Saanko sulla olla englanniksi, koska se suomen versio on joo, perheessä. Mä en halua kuulla sitä suomea. Let it go, can't hold it back anymore. Let it go, turn away the sound at all. I don't care what they call.
Mitäs muille biisiä? Ei herra jumala. Saanko mä laulaa, että nää ei lasketa enää? Joo. Do you wanna build a snowman? Ai niin! Do you build a snowman? Mä kyllä osaan sitten eteenpäin. Olavin, jos pisteet taattu. Yön aina pian, kun olen aina. Joo, riittää 9,5. Kerju, rotta, keni, kanna, vain kun mun on nälkä. Miakkaa kauan, ruoskaa selkää. Pakko varastaa, että sinä saa, muutenhan tää on gay. Ei. 10,5. Kyllä on suuri syöpä. Sitten te on kuin yö. Ja uusi maailma kansa suun. Käyn yli kiertojen. Ja jotakin on onni meidälle. 11,5. Sitten tota. On alivitimesi, se on ilmaa. Voimakkain jotakin sylhään. 12,5. Sitten on tämä. On näitä Ali Papan rasvoja sekä tärnänsä tuhannen yön. Sillä voimaa sulla hiossa. Tuo aikea, kun tämä lauta lyö. On sulla voimaa kehän nurkassa sekä jotakin. On 12,5. Mulla on, jes. Ken vuonoin tui ottaa tunteitain heijastaa. Katson itse, ei mut tunnista, en voi. 14,5. Sitten. Niin kuin mies, kun kerkyn voimassa meissä virtaa. On juuret syvällä, niin kuin puhuu. On tuli sisällä maailman vertaa. Me liikumme yössä hiljaa, niin kuin kuuluu. 15,5. Älä laula niin pitkästi noita. No kun, hyviä biisejä. Mitä muita ykkösessä on? Se on se. Tekoni nää, vuoksi ne on teen. Nainen niin huumorilla niin. Minut jotakin saa, jotain vatsa hierontaa. Kanssas annoksensa jaat. Joo. Tätäsin niin kuin toisekin, mä varen niin kuin toiseksin, sä kiikkin on niin kuin toiset sä. 17,5. Niin. Sitten siinä on se. Riita yksi koskaan ei, tarvitaan me soineen, vasta kohdat toisilleen. Tiedättäs me yleen, kun mä kun kalli. 18,5. Mä ajattelin, että sä unohat, että mä olen vaan silleen juttaa. Nyt. Katre, Darlin, kello on se, että nyt on mulle paha. Nuo liekit! Nuo liekit! Joo, riittää. 19,5. Joo. Sitten tämä. Miten se menee? Siis mä näen, siis se on se, mikä se nainen laulaa siellä kirkossa. Apua! Nyt on, ei. En mä saa sitä. Kakkosessa. Jos saisin, osaatsi rakkautta. Ihmeellinen olla voi. Mä tietää ja tuntee. Ja jos sinne päin. No jos sit tulee toinen puoli. Joo. Jes, leijonapunjas. Sivenga, kalajimas mo, pumba. Kuka le mua, pumba. 21. Se on tie elämään, ja käy kulkemaan. En mä tiedä, mitä. Joo, 22. Sitten. Kunhan runut saa kuninkaan. 23. Kuka ne käskee? Kuka ne määrää? Kuka ne myöskään huudaa? Kuka ne menee? Okei, joo. Sitten siinä se Skaarin laulu on yksi. Muistan vaan siitä vaan. Vallan saan! Tunnetko? Joo!
24. Hakuna Matata, sana ihana on. Hakuna Matata kertoo kohtaloon. Ei huole häivää, päivä on huoleton. Filosofia, näin on se vaan. Hakuna Matata. 25. Jesussa on heo, heo, heo. Hän musta on, hän meitä valvoo, aina luona on, kun heijastukset näin selvä on. 26. Vaikka en häntä näe, sydäntäin hän lämmittää, kun matkamme käy rinnakkain, nauretaan itketään, kaikki kaksin kestetään, kanssa mun yhtä vain sä oot ain. 27. Nuku pieni kovu, unen lahjoissas, kunhan kasvat voimakkaaks, olet kuningas. Hän pois, hän aikaa. Joo, hän pois, hän aikaa. Ei, kun 28. Eli koska on eri mieltä. Jutta. Uupendi, sä herkut maistakaa. Aina herkut saa, herkut saa, sä aina valtaan saa. Uupendi, ei oo huotalaisinkaan. Ja kaksi näin, rinnakkain. Joo, siitä. 29. Joo, tänne hän kuuluu, ei. Suuri tattuuri kuuluu, ei. Tänne hän kuuluu, ei. Loisinkaan. Kerran kun valheen sain, luottaa en nyt saa. Ja 30. Mun ain seuraa sydäntäin. Kodin vihdoin sain, mä vain, kun kanssas lemmen löysin tän tien. Läpi yhteinen on tie, on matka vie. Mitä? 31. Joo, mutta se nyt meni läpi. Eiköhän, mä oon ollut ykkösen tää. Oh, kuka haluu syödä melkoisikoja? Tuolla syödä maan. Nyt ei tuu, nyt ei tuu pistettä. No mitä? No, niistä ykkösessä. Viirakossa, näin viirakossa, nukkuu jellona. Ei saa häiriitä, ei saa häiriitä, vanha jellona. Joo. Eikö se ole kolmosessa muuten? Sitten kolmosessa. Kaiva, kaiva, tunneli, kaiva. Kun on valmis uutta heti, kaiva. Kaiva, kaiva, tunneli, kaiva. Harhautan ne näin hyönät, hei. Nyt on 33. Aika hyvä, aika hyvä.